tervetuloa tänne äsken päättyneeseen KPV TP47 lehdistötilaisuuteen. Ja meillä on täällä paikalla myös Kannuksen keskuspesula. Tervetuloa kaikki otteluisäntä. Ollut tänään tässä ottelussa, olet lehdistötilaisuudessa läsnä. Ja otetaan heitä alkuun molemmilta joukkueilta kommentit. Ja meillä on täällä vierasjoukkueelta Kokkolalle hyvin tuttu Kokkolan jalkapallolle Tarmo Tare Koivuranta. Ottelu rumat lukemat, kun katsoo pelkkiä lukemia, mutta teillä oli kumminkin johitte peliä. Ekalla puolella oli jotain pieniä hallintajaksoja, mutta sitten toisen puolen alkuun siinä tuli aika synkät minuutit ja ero niin kuin kaveni, mutta mitä mietteitä, tai ero moninkertaista, mitä mietteitä pelistä näin valmentajan näkökulmasta? No ensinnäkin taas onnittelut KPV:lle, että ainut joukkue, keltä ei tällä kaudella saatu yhtä pistettä. Ja just sanoin Antille tuossa, kun tultiin tähän tilaan, että ensimmäiset 35 minuuttia me oltiin parempi joukkue. Me pystyttiin eliminoimaan KPV-vahvuun, että he joutuivat pikkusen epämukavuusalueelle, joutuivat lappaan vähän korkeampaa ja me yllättäen pärjättiin niissä. Ja sitten uskallettiin pelata. Et meillä oli muutama semmoinen hyökkäys, mistä olisi niinku pienellä tsäkällä niin saatu mahdollisesti lisääkin. Mutta me aloitettiin hyvin. Sitten KPV-tasoitusmaali ja käytännössä taas niin kuin kääntyi siitä ja nopeasti toinen Palosaari Kimi 2-1 maalia. Ja sitten loppu onkin historia, että se on ihan sama, minkälaisia tolppia me saataisiin tuonne meidän boksiin seisomaan, niin kyllä se on semmoista munipuhaltelu tuo meidän erikoistilanne puolustaminen, että harmittaa. Siitä kunnia joukkueelle, että kuitenkin yrittää, mutta rattaissa ei riitä paukut tämmöistä joukkuetta vastaan. KPV teki tällä kaudella meille 8 maalia erikoistilanteesta, 11 maalia yhteensä, niin kyllä se kertoo kaiken. Teillä homma jatkuu ja taistelu sarjapaikasta käy kovaa, ne loppuun asti varmasti taistellaan. No niin, ainut positiivinen asia, mitä tästä voi nyt ottaa taas ensi viikkoon, on se, että nöyryys palaa työntekoon, nöyryys palaa siihen yksittäiseen harjoitukseen, että se on meille paras oppi. Meillä jatkuu ensi lauantaina kiisto, jolta on tällä kaudella saatu kokonaista yksi pistettä, että ei varmasti tarvitse niin ainakaan takit auki lähteä. Nöyrin mieli eteenpäin. Kiitos Tare ja päästään Tare lähteä kotimatkalle ja kiitos. No niin, kiitos. Otetaan Ville sitten seuraavaksi. Ville, 5-1 lukemat ja tuossa Tare pisti TPn puolelta peliä nippuun. Pistä KPV pelaajan puolelta, miten näitä peliä, mikä fiilis? Tärkeintä varmaan 3 pistettä. No tosi tärkeät 3 pistettä tietenkin, että niin kuin Tare sanoi, niin alussa Tornio painoi se 35 minuuttia suunnilleen, teki yhden maalinkin. Sitten me jotenkin vähän niin kuin herättiin siitä ja saatiin tasoitus siitä kulmasta ja sitten heti perään melkein 2-1 maali ennen taukoa. Sitten toisella puolella, niin oliko se nyt pari erikoistilanne maalia ja homma oli sitten siinä hanskassa. Loppu oli sitten kosmetiikkaa, että saitte vaan hyökkäysreeniä. Joo, no siinä oli vähän semmoista pallonpitelyä sun muuta. Mites Ville, teillä on kuulemma jotain saunailtaa ja hommat jatkuu, mutta varmaan niin kuin pisteet mukaan ja työnteko jatkuu tästä eteenpäin, vielä on tärkeitä pelejä. Joo, no kaikki pelit on tässä nyt kannattaisi niin kuin voittaa, että tulee se nousukarsintaan pääsy, että nöyri mieli ja kovaa tsemppiä vielä vaan, niin ei tässä kautta anneta niin kuin ainakaan takit levällä mennä. Kiitos Ville. Antti Ylimäki, aika paljon on tullut pelistä ja analyysiä, mutta jos on vielä jotain lisättävää ja oma näkökulma, hieno voitto joka tapauksessa, tärkeät pisteet. Joo, 5-1, hyvä tulos ja oikeastaan semmoinen peli, mitä vähän osaskin odottaa, että Tornio tekee sen vaikeaksi, vetäytyy sinne alas ja jätti 3 pelaajaa ylös ja aiheutti meille sen ahtauden, jouduttiin pelaamaan ehkä tai pelattiin liian kaukaa aluksi. Palloja korkeana maalille, ei tahottu löytää tiloja, mihin olisi pelattu lähemmäs maalia ja siitä läpi syöttöä, ratkaisevia syöttöjä. Ja sitten tuli tuommoinen pieni virhe omassa päässä, mistä Tornio pääsi johtoasemaan, mutta että joukkue oli mun mielestä toimi kypsästi, että ei hermostuttu, jatkettiin ja väännettiin aika väkisellä se eka maali, toinen tuli jo pelaamalla ja sitten hyvä aloitus toiselle jaksolle ja sen jälkeen se sitten rullasi loppuun asti. Sieltä kovia tehoja on ruvennut nuo kärkimiehet, Kim Palosaari tänään maaleja, Vosili Tsipats on hyvät jääkiekkotehot, monta syöttöä ja maalia tässä viimeisessä peleissä, se varmaan lämmittää
valmentajan mieltä? Totta kai, että me ollaan tehty tosi paljon maaleja sarjassa, mutta mä en niin kuin sillä tavalla, tietysti se on pelaajille hyvä, että semmoinen itseluottamus säilyy ja maaleja syntyy, mutta on meillä vielä paljon petrattavaa pelitilanne maalien rakentamiseen. Me tehdään paljon maaleja erikoistilanteesta ja tuommoisesta korkeasta palloista lähemmäs maalia pelaamalla pääseminen ja siitä maalin tekeminen, niin siinä meillä on vielä loppusyksyn työmaata.